Eli joo, tässä on iPhone, millä otetaan videota ja se saatetaan, jos haluaa vaikka nyt tässä meidän somepediassa, niin lähettää YouTubeen, niin aluksi jos laitetaan video päälle, tuosta kuvataan ihan vaikka noin, tiedätte, hyvä ottaa mullaltakin vaikka. Laitetaan pauselle se. Sitten mennään kuviin. Missä täällä on? Tuolla. Kuviin se on tallentunut sinne se video. Mennään etsimään se sieltä. Otetaan se videon kohta. Sitten tässä tulee aina tommonen neljä, missä on nuoli. Että siellä on se semmonen paikka, että mihin kaikkialla niitä voi lähettää tai liittää. Että ihan lähetä YouTubeen. Ja sitten tähän just videon nimi. Laitetaan sukella someen 2012. Siinä yksityinen julkinen laittaa julkiseksi. Ja sitten siitä, kun tää on tehty, laitettu nimi ja otettu video, niin ihan julkaise. Ja jos se... Aha. Somea. Mitä muutos? Takilaan. Mikä se on? Mitä tuohon kuuluu laittaa? Se on se seuran... mitä toi takit tarkoittaa? Mitä se löytyy netistä? Ai niin, vaikka... Suome. Media. Joo, nyt se olisi hyvä. Nyt sitä valmistellaan ja sitten se lähetetään sinne YouTubeen. Lataa hetken. Nyt voidaan katsoa se siellä YouTubessa. Joo, paina vaan se ensin ylsi. Ja täällä sen sitten pitäisi löytyä. Ei ole vielä siinä, että se kestää jonkun aikaa, saattaa päiväkin kestää, niin kun se on siellä nähtävillä, mutta se on nyt siellä YouTubessa, että se oli siinä.